mä en tiedä, onko tämä nyt niin tieteenala spesifia, mutta et kyllä se varmaan niinku edelleen monet tutkijat kokee, että nämä avoimen tieteen vaatimukset tai se, mitä niinku avoimen tieteen käytännöt vaatisi, niin ne on sillä tapaa niinku ehkä tutkijoille vielä vähän vieraita tai niitä ei koeta semmoiseksi luonnolliseksi osaksi sitä omaa työtä. Ja sitä kautta niistä tulee helposti semmoinen niinku ylimääräinen painolasti, että ai, nyt pitää kirjoittaa tuo blogikin vielä tai että täytyisi viestiä siitä tutkimuksesta. Ja edelleenkin aika iso osa saattaa ajatella, että mun tehtävä on tehdä tutkimusta ja eikä nyt, että siitä viestiminen on joidenkin muiden tehtävä. Ja sen näkyväksi tekeminen. Eli ehkä niinku se semmoinen se tutkimustyön tradition vanhanaikaisuus, jos nyt tämmöinen sana sallitaan, niin se varmaan on yksi iso haaste, että miten saatais niinku tutkijat innostumaan siitä ja ymmärtämään, että se on tärkeää ja avaa paljon niinku mahdollisuuksiakin meille tutkijoina. No, mä jotenkin itse on sen verran niin kuin ehkä kyyninen, että mä ajattelen, että se on niin kuin keppi ennemmin kuin porkkana, eli jonkunlainen ehkä semmoinen pakko. Ja nythän esimerkiksi niin kuin monet rahoittajat vaatii niitä avoimen tieteen käytäntöjä sekä julkaisujen että niin kuin aineiston osalta ja myös niin kuin tämmöistä aktiivista viestintää sitä omasta tutkimuksesta ja niiden tuloksista. Eli mä niin kuin pistän toivoni siihen, että sitä kautta ne käytännöt alkaa sitten muuttua, kun ne rahahanat menee kiinni, jos niitä avoimen tieteen periaatteita ei sitten hyödynnetä.